Hyvää huomenta täältä meikän hotellihuoneesta. Kattokaa mitkä maisemat. Tähän on kyllä hyvä herätä joka aamu. Ai että, ja aurinkokin paistaa. Huhhuh. Tossa on alhaalla hotellin oma ranta, niin mennään tsekkaa se joku päivä. Mutta tänään meillä on ihan eri aktiviteetit. Tänään me suunnataan Okinawan akvaariumiin, mikä on maailman 4. suurin akvaario. Ja totta kai yksi maailman parhaista akvaarioista. Täältä hotellilta on kyllä kivat näkymät. Mä oon ollut tässä nyt 2 yötä tähän mennessä ja vielä aika monta yötä lisäksi. MP mun uusi paita. Ostin täältä Okinawasta, boom! Oli pakko ostaa toinen hihata, kun mulla oli vaan yksi mukana, niin nyt on paljon parempi kuin on toinenkin. Ja tää siinä oli jo kivan värinen, niin yes sir! Tässä on tää hotellin ranta, sit voi tosiaan vuokraa jetskiin ja voi vuokrata tommosia palveluita, näyttää ihan cleaniltä. En oo ehtinyt vielä uimaan ite tossa, kun on ollut vaan sateisia päiviä. Toivottavasti tossa ei ollut mun bussikaverit. Ei ollut tän mukaan. Mun bussin pitäisi olla 20 minuuttia myöhässä, niin mä oon ihan ajallaan vielä. Tässä on näköjään kunnon tämmönen puisto, missä on muitakin nähtävyyksiä kuin pelkkä toi aquarium. Kai mä voisin käydä ne kaikki läpi, miksipäs ei. Me ollaan tossa, niin kävellään. Ei ehkä mennä vielä tuonne, itse asiassa aika kaukana jo, mutta mä olin mennä suoraan tonne akvaarioon varmaan. Mut mennään niinku tätä kautta sillai, vähän kierretään. Ei oo kauheasti porukkaa. Mä ajattelin, että täällä olisi porukkaa, mutta ehkä sitten siellä akvaariossa on enemmän porukkaa. Damn, kattokaa tätä maisemaa. Tuolla on joku saare. Näyttää aika isolta, melkein vois mennä sinne joku päivä. Ei oo kauhean kaukana nimittäin. Tossa olisi aquarium entrance. Mutta menen eka syömään jotain, kun mulla on tosi kova nälkä yhtäkkiä. Mä söin aamupalaksi aamulla jotain. Mä söin niinku hotelli aamupalaan, se oli aika ihan hyvä 5 € aamupalaksi. Mutta käydään nappaamassa jotain syötävää ennen kuin suunnataan tuonne akvaarioon. Muuten mä en voi keskittyä mihinkään. Tässä on muuten aika kovat näkymät, mitä ihmettä. Chillisti liukuportaita vaan. Johan täältä löytyy jotain hyvää, tossa on ainakin burgereita ja näette Aguborg. Tässä on meidän, onko tää udoni vai sobaa vai mitä tää nyt on tarkalleen, en oo 100% varma. Vähän, no en mä tiedä. Okei, oli tää vähän, ihan oli tää kallis, mutta en mä tiedä, tää on aika sopivan kokonen. En mä tiedä, oliko tää oikeesti kallis. Pistetään taste-testiin. Tää on possunlihaa. No. Mä noin dippasin tähän lämpimään keittoon, se on kylmää. Olipas hyvän makusta muuten. Mitä ihmettä? Kuumaa. On ihan sika hyvää. Let's go. Manatee pool. Onko tää ilmanen, kun mulla ei oo vielä mitään lippua? Tää näyttää vähän altaalta noitten nahas. Allas siis. Mut se näköjään jatkuu tosta putkesta tonne toiselle puolelle. Ei pakko kyllä sanoa, että tää nyt ei vaikuta kauhean eettiseltä, että noin 2 on tuossa pienessä tilassa. Mä oletan, että se jatkuu tonne. Mä oon epäröimään tänne tulemista, kun mä nyt tossa katoin noita manatiita ilmaiseksi. Tässä on 2 vähän pienempää yksilöä. Tuossa lukee, että vesi on sekoitettu meriveteen, niin se on likaisen näköistä, mutta mä en usko sekuntiakaan, että toi allas noille manateelle oli tarpeeksi iso. Sen takia mä olen nyt epäröimään tänne tulemista. Että mietin ja tutkin semisti jo valmiiksi tänne tulemista, että onko se niin kuin eettisesti oikein ja miten näitä kohdellaan täällä. Mutta ton perusteella ei kauhean hyvin, niin mä nyt oon vähän epävarma, kun mä täällä oon jo. Ei näy kilpikonnia tässä.
Taas sama keissi. Ei oo mitään chanssia, että tää allas, missä nää kilpikonnat on tarpeeksi iso näille kilpikonnille. Näyttää itse asiassa siltä, että tää on niinku niiden normaali allas ja toi on niiden väliaikainen allas, kun tää on huollossa. Mutta niiden väliaikainen allas pitäisi olla isompi. Niinku tää alkaa nyt näyttää sopivan kokoiselta altalta, kun ne on noin pieniä. Mut ei toikaan niinku ole mun mielestä vieläkään tarpeeksi iso allas tai monipuolinen allas. No niin, tää alkaa näyttää sopivan kokoiselta altaalta kilpikonnille. Joo, tää on kyllä nyt niin kokattu keissi kuin ollaan ja voi, niinku ei millään oo oikein kokoinen allas nyt delfiineille. Oh my days, it's so over. Päällimmäinen fiilis tällä hetkellä, olen tosi pettynyt noihin altaisiin, mitä mä oon tähän mennessä nähnyt. Et noi kaikki oli täällä ulkona olevia altaita, mitä pääsi kattoo ilmaiseksi. Ne oli mun mielestä kaikki ihan liian pieni noille eläimille. Mä en oo mikään eläinbiologi tietenkään, mutta niin kuin lähtökohtaisesti eläin, joka kuuluu olla meressä ja meri on ihan loputon tommoselle eläimelle, niin se, että se lukitaan tommoseen, vähän niin kuin mä lukitsisin jonkun teistä, tiedättekö, 30-44 kämppään, ja asuisitte siellä ja jotkut käy katsomassa teitä. Se on vähän surullista katsottavaa, että ne on noin pienissä altaissa, tai tosi surullista, se on niin fucked up. Ja mä jotenkin ajattelin ja toivoin, että ne olisi isompia ne altaat, että niitä kohdeltaisiin paremmin. No se on ehkä vähän ongelmana, no siinä on tietysti monta ongelmaa, mutta se varmaan johtuu lähtökohtaisesti siitä, että ne on aikoinaan rakennettu nuo altaat pieniksi, koska ei joskus monia kymmeniä vuosia sitten on välitetty siitä, miten eläimiä kohdellaan. Hei, ne altaat on vaan jäänyt niin pieniksi, koska niitä on helpompi ja halvempi ylläpitää niitä altaita kuin isompia altaita totta kai. Mut se oli vähän niinku... Mulla on semmonen ristiriitainen fiilis, mennään edes tonne sisälle, koska jos ne altaat tuolla sisällä on sama koko luokkaa noille eläimille kuin ne altaat täällä ulkona, niin mä tuun olemaan kyllä ihan sikapettynyt. Mut mä ajattelin, että mä kerrankin oon täällä Okinawassa ja täällä on maailman 4. suurin akvaario, niin mä totta kai haluan käydä kattoo sitä, kun mä en yleensä kävisi edes akvaarioissa tai eläintarhoissa, mutta nyt niinku vähän mietitään, että olisiko pitänyt tulla sittenkään vai ei, mutta mennään nyt sisään, arvioidaan sitä ja sitten tän niinku ehkä tän opettajan video, että älkää menkö akvaarioihin, jos onkin ihan sika huono. 2200 jeniä, paljon toi nyt on? Joku 15 €, ei ehkä niinkään paljon. Täällä on feeding time. Eli paras aika olisi ollut 3 täällä. Mä oon vähän liian aikaisin. Niinku tän kokoinen allas. Mun mielestä tää on hyvä näille pienille kaloille. Niinku toikin on vähän siinä, mun mielestä joku 3 kertaa isompi alkaa olla solid, mutta joku akvaariokin jonkun kotona on paljon pienempi kuin tää ja siellä on saman verran kaloja. Niin tää on aika hyvä. Siellä on isokin. Tuossa on toi pallokala. Meritähti. Kattokaa, se liikkuu. Crazy. Bro is speeding up. Täällä on aika monta meritähteä. Tää on oikeesti hieno. Joku sanoi, että toi värikäs oli papukaijakala, mutta tää on niin kun, nyt on oikein kokoinen akvaariokaloille. Niin tää on semmonen... Tän mä hyväksyn näille pienille kaloille. Mä jo ajattelin, että tää on hyvä kokoinen akvaario näille kaloille, mutta siellä oli lentävä kala. Lentokala, liitokala, miksi me sitä kutsutaan? Mutta semmonen kala tuolla, niin senhän kuuluisi olla vapaana lentämässä niinku tjum tjum. Ai että, menee kohta tunteisiin meikällä. Tulee niinku semmonen ristiriitainen fiilis, koska tuntuu, että ei pitäisi olla täällä tukemassa tätä, mutta samalla on sikasiistii nähdä tää akvaario. What the fuck?
That's crazy. Oh my day. Oh my day. Ihan sikasiistii. Tää on yksi harvoista akvaarioista maailmassa, missä on valashai. Niitä ei oo kauhean montaa. Mut jälleen kerran mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että toi on liian pieni akvaario valashaille. Tää luki netissä, että täällä on useampi valashai, mutta täällä on vain yksi valashai, mikä on vielä surullisempaa, että se on niinku yksinään tuolla. Niinku, ihan sikasiistii näyttää, mutta toi akvaario on kyllä liian pieni. Itse on vaan tommonen, siellä ei oo mitään niinku kiviä, mitään niinku luonnollista. Se on vaan tommonen allas, mikä on musta vielä huonompi. Ai, noin mantareitkin on ihan sikasiistin näköisiä. Aika siistiä, tässä on kaikki nämä myrkylliset kalat niinku yhdessä, tai korallit yhdessä. Mä en taaskaan tykkää tästä pienestä akvaariosta. Tää on ihan liian pieni. Näettekö tässä kalaa? Siinä on kivikala. On kyllä niin mielenkiintoinen mun mielestä. Niinku vaikea kyllä spottaa, jos sen tietäisi, että tossa on se. Oli sikasiistiä ja kaunis käydä siellä, mutta kyllä se niinku vaan tuntui ristiriitaiselta, että ei noi altaat mun mielestä ollut läheskään tarpeeksi isoja. Se oli vaan yksi valashai, mikä tavallaan on niinku yksinäistä sille valashhaille. Jos olisi kaksi, olisi totta kai vielä ahtaampi. Ja se valashai niinku ui koko ajan sitä allasta niinku samaa, niinku ihan sitä reunaa pitkin. Se on isoin matka, mitä se pääsee, niin mun mielestä selkeästi ihan liian pitkiä. Jos miettii vaikka uimahallikin, niin uimahalleissa totta kai ne ei ole välttämättä noin syviä, mutta uimahalleissa on tosi usein isompia altaita, mitä toi oli. Niin mun mielestä ihan liian pieni, en niin kuin ymmärrä miksi. Napataan ilmanen kuva. Pitäisi saada jostain ruokaakin. Nyt niin kuin ihan sika nopeasti, kun bussi lähtee puolen tunnin päästä. Ja se on vikabussi tuolla linjaa, mikä menee suoraan mun hotellille. Mutta jos mä mennään useammalla bussilla, niin sitten tässä olisi aikaa. Niin mä menen vähän fiiliksen mukaan, että jos mä missaan sen bussin, niin mä missaan sen bussin. Mutta jos mä ehin, niin mä ehin. Täällä ei ole kauheasti ruokavaihtoehtoja, niin mä nappaan eri raamenin tai soban kuin aikaisemmin. Otanko mä ton Okinawa-soban vai Refute Okinawa-soban? En otakaan mitään, se oli sold out. Sitten tuolla sisälläkin oli kaikki ruoka sold out. Kai se on ihan loogista, kun täältä yli menee kiinni jo 6, niin kaikki on pikkuhiljaa sold out. Mut pitääkö mun sit suuntaan jonnekin muualle syömään, kun ei oo ravintoloita siitä lähellä. Otin 2 burgeria tosta messiin, niin ei tarvii lähteä minnekään ravintolaa erikseen enää tänään. Vähän huonosti tullut taas syötyä. No aamupalalla mä söin aika paljon. Se on tavoite, kun on ilmonen tai kuuluu hintaan se aamupala. Niin totta kai syö mahdollisimman paljon, niin saa koko rahan edestä. Ja sit päivällä myöskään ei tarvii syödä niin paljon. Hotelli näkyy jo. Let's go. Avain sisään. Siistiltä näyttää. On kyllä aina kiva, kun siivooja käy, niin pääsee siistiin huoneeseen. Tää nyt on toka kerta, kun mä oon tämmöisessä hotellissa, missä mä oon vähän pidempään. Et jossain vaiheessa mä olin, oliks mä 4 yötä oli pisin. Sitten mä olin viikon yhdessä paikassa, mutta siellä ei ollut siivousta ollenkaan. Ja nyt mä oon täällä
viikon kanssa. Et Okinawassa mä nyt on ollut 6 päivää vissiin. Mä olin eka 4 yötä Nahassa, eli Okinawan keskustassa. Nyt mä oon 7 yötä tässä, tässä on vielä aika monta yötä jäljellä, et ei oo niinku kiire. Ja mä en oo vielä varannut mitään seuraavaa paikkaa, et mä varmaan menen takas joko Nahaan tästä, tai sit mä menen jollekin noista pienistä saarista Okinawan lähellä. Jompikumpi, pitää vähän kattoo mikä fiilis tämän viikon lopussa, kun nyt mä en oo vielä päässyt oikein sukeltelee uimaan ja niinku nauttimaan tossa rannalla olemisesta, muuten kuin siellä Nahassa, kun on tosi lämmin. Mutta nyt kun mä oon ollut tässä uudessa hotellissa, niin ei oo ollut semmosia lämpimiä päiviä. Tänäänkin oli sillain 22 astetta lämmintä, mutta tuuli, niin ei se ole niin lämmin päivä kuin toivois. Niin toivottavasti huomenna, ylihuomenna olisi semmosia päiviä, että pääsee oikeesti uimaan, rentoutumaan, nauttimaan. Oli niin kuin hauska, hieno, kaunis päivä. Tykkäsin tosi paljon siitä akvaariosta, niin kuin tykkäsin olla siellä. Oli niin huikeeta nähtävää. Oli paljon kaloja, mitä mä en ole ikinä ennen nähnyt, varsinkaan noin läheltä. Ja se oli niin kuin vaan hyvä kokemus, mutta jatkuvasti mun takaraivossa oli, että tää tuntuu eettisesti väärältä, koska mä uskon lähtökohtaisesti ihan minkä tahansa eläimen suhteen, että ei sitä pidä lukita häkkiin tai altaaseen. Sen pitäisi olla vapaana siellä, mihin se on niin kuin tarkoitettu olla. Ainoa poikkeustilanne mun mielestä on se, että jos on eläin, joka on syntynyt luontoon, sit se löydetään luonnosta ja selviää, että se ei pysty selviämään luonnossa, niin silloin mun mielestä on ok laittaa se semmoiseen tilaan, jossa se selviää ja se saa paremman elämän ja mahdollisuuden elää. Mutta se on eri asia, jos me napataan eläin, laitetaan se häkkiin, ja sitten sen jälkeläiset, koska ne syntyy sinne häkkiin, niin ne ei selviäisi luonnosta sen takia. Niin se on eri asia siinä tilanteessa. Silloin se on vangittu sinne ja pakotettu olemaan siinä tilassa. Ja mä en itse usko, vaikka se just valashai, se on paras esimerkki. Se ui siellä altaan ympyrää tällainen koko ajan. Koko ajan, se ei tehnyt mitään muuta. Ja se mietit sitä, että okei, kiva varmaan se vetää ton altaan päivässä varmaan tuhansia kertoja, jos ei 10 000 kertoja päivässä. Se on ollut siellä 30 vuotta. Niin mieti, kun mä laittaisin, mä en tiedä, tietenkään ei valat on niin viisaata varmasti kuin ihmiset, mutta mieti, kun mä laittaisin teidät tähän huoneeseen, missä mä nyt oon. Ja te joutuisitte kävellä tätä huonetta reunoin pitkin 30 vuotta. Se olisi ihan niinku, en voi kuvitella tommoista elämää kellekään. Niin mun mielestä, miksi eläimiä pitää kohdella eri tavalla kuin ihmisiä? Tietysti siinäkin on sitten taas puheenaihe, että miksi sitten syöt lihaa, kun lihastamoissa tai teurastamoissa kohdellaan eläimiä huonosti, niin päin pois. Mutta mun mielestä niin mä olisin voinut välttää tonne, jos mä olisin halunnut. Ei mun ollut pakko mennä tonne, mutta mä koin, että kun mä oon Okinawassa, niin on sikasiisti käydä tuolla, kun toi on 4. suurin akvaario koko maailmassa. Niin kun miettikää nyt, ihan sikahuikea mahdollisuus kerrankin olla täällä ja käydä siellä. Mutta vähän niin kuin tuntuu vaan siellä koko ajan ollessa, ja nytkin tuntuu, että oli epäeettistä käydä siellä, koska ne kalat ei mun mielestä ollut optimaalisissa tiloissa. Mun mielestä ne ansaitsee isommat, eikä vaan kalat, myös kilpikoneet ja kaikki muut, mitä siellä oli. Niin mun mielestä ne ansaitsee isommat tilat ja paremmat tilat, koska ei noin vaan ollut niin kuin, that was not it, toi ei niin kuin ollut mitä. Jos mä rakentaisin niin kuin tommosen rakennuksen akvaarion, niin toi ei olisi miten mä rakentaisin sitä. Mutta mä en myöskään ole mikään biologisti, mä en ole mikään asiantuntija, mä en niin kuin tiedä, onko tommonen eläin onnellinen, tai kalatkin on eläimiä, niin onko tommonen olento onnellinen tossa tilassa. Mä voisin kuvitella, että jos mä olisin valashai, mun pitäisi uida tommoista tilaa yksinään, se oli yksin siellä kanssa. Mun pitäisi uida sitä 30 vuotta ympäri. Niin en mä ois kauhean onnellinen, mutta mä en tiedä sitä, mä en osaa määritellä kalan onnellisuutta, niin se on vaikea lähteä sitä arvioimaan. Mutta ihmisen näkökulmasta, mun näkökulmasta, se ei vaikuttanut siltä, että suurin osa, sanoisin, että 90% niistä kaloista, niin niillä oli liian pienet altaat, liian pienet tilat, niin kuin helposti, varmaan 95%, että ihan muutamalla niistä oli mun mielestä tarpeeksi isot tilat, missä uida. Et tuntuu nyt siltä, että mä tein jotain epäeettistä, mutta mä olisin myös samalla kokeilla ton, koska tää on ainutlaatuinen tilaisuus, kun mä kerrankin oon täällä, mä en tiedä, tuonko mä tänne Okinawaan niin 10 vuoden sisällä edes käymään uudestaan, en voi ennustaa sitä. Mutta joo, tehty mikä tehty, ei ole maailmanloppu, ei pidä liikaa jäädä suremaan Mitä mieltä olette? Voitte kommentoida alas, että teinkö mä nyt moraalisesti väärin, tai voitte lohduttaa, että Fabian, se oli ihan okei. Mutta mä lopetan tämän videon tähän, uskokaa itteenne, niin voitte saavuttaa mitä vaan. Let's go!